Kyllä renkailla on väliä sähköautossa. Kun ostin auton loppukesästä, alla oli Pirellit. Niillä pääsi 16,6 kilowattitunnin kulutukseen 100 kilometrillä. Kun yksi rengas räjähti Virossa, niin päätin sitten ostaa kokonaan uuden kesärengassarjan, koska niiden hankinta olisi ollut edessä joka tapauksessa viimeistään ensi keväänä. Niin nokialaisilla pääsi 18 kilowattituntiin 100 kilometrillä. Ja nyt vaihdoin sitten talvirenkaat, jotka on kumhot. Niin näissä nyt on sitten 20,6 kilowattituntia 100 kilometrillä on kulutus. Eli kyllä se sillä tavalla renkaat vaikuttaa. Kai ne bensa-autossakin vaikuttaa, mutta siellä sitä ei niin ehkä koe ja sitä ei pysty niin tarkasti mittaamaan.